listaisitte aluksi semmoisia, kun tuossa oli puhe nyt ne kulttuuriset tilat, välineet ja esineet, niin semmoisia, jotka teistä nyt, kun olette toisten ja oman kulttuuriperintöjen äärellä ollut, niin listatkaa kiinnostavia leirinuotio, viulu, mitä vaan, kiinnostavia esineitä, välineitä ja tiloja. Vaan niin monta tulee mieleen, mitkä on teistä kutsuvia ja kiinnostavia, mitä esineitä, välineitä ja tiloja tulee mieleen aineettomasta kulttuuriperintöstä. Minkä ympärillä se vaan on kulttuuriperintö voisi olla? Sitten pyytäisin, että valitsisitte sieltä yhden, joka teitä tällä hetkellä kiehtoo. Ja ajattelette, että jos tämä esine tai väline tai asia tai vaikka joulukuusi, kuten on listassa, niin osaisi puhua, niin mitä he sanoisi? Jos se voisi puhua, ihmiset sais katseen ja se sais suun, jolla puhua, niin mitä se sanoisi ihmiselle tai ihmisille? Mitähän lyhyt monologi? Mitä se alkaa selitellä? Otetaan vähän semmonen tämmönen 10 minuuttia. Mitä? Voit antaa palaa. Mitä sä, jos sillä antaa suu auki, että saa sanoa puhua suunsa puhtaaksi, niin mitä sä alkaa selittämään? Yes. Tuliko lisää ajatuksia kirjoittamalla tästä kulttuuriperinteestä? Millaisia juttuja kirjoittelit? Mä voin täältä lupasta räsymatto mummolasta maailmalle. Olen saanut kokea, nähdä ja kuulla monenlaista. Olen syntynyt riepuista, räsyistä, lumpuista. Summamutikassa saan värini ja muotoni. Vanhoista paloista syntyy kauttani uuteen tarkoitukseen käytetty esine. Lämmitän jalkojesi alla, somistan tilaa ja luon kodin, ja samalla kannan pinnassani monen monta tarinaa. Se on uljaus, minä muistan, kun me tehtiin lapsena räsymattoja, niin se oli jotenkin jännää lapsi. Tuolla on toi yöpuku. Matossa. Ne oli isoja tavallaan kokemuksia. Mä kerron semmoista nuotiosta, joka lähinnä vaan oli ovella. Ja koska nuotion piti, että pysyy elossa, sen piti jokainen ihmisiä istumaan sen ympärille. Että se saa puita lisää, esimerkiksi semmoisia harhautuksia, se ovelia konsteja, nokipannukahvit ja makkarat ja kaikenlaisia asioita. Mutta käsissäsi solmit kauttani vangat kauniiksi kudelmaksi. Muistat laittaa minut sivuun, sillä olen terävä ja en halua satuttaa. Olen katsonut kanssasi monet hyvät dokumentit. Joskus olen ollut jumissa jossain puolivalmiissa työssä hyvinkin kauan. Olen iloinen, että meillä on säilynyt hyvä suhde elämän eri vaiheissa. Olisi mukavaa, jos näyttäisit muillekin, kuinka käsityötä tehdään. Ja sitten just tuli mieleen, että mistä puhuttiin aikaisemmin, että ikään kuin minulle on minun mummuni äiti opettanut, miten tehdään, miten kutimia käytetään, niin sitten on ikään kuin tämmöinen aito elämän perinne ja kaikki kriteerit täyttyy, mutta sitten mä rupesin miettimään, että niin on toisaalta, musta tuntuu, että mun serkku opetteli sen YouTuben kautta. Niin sitten mä mietin, että toisaalta sehän on niinku sama asia kuitenkin loppuviimein, että vaikka mun serkulla ei ole mitään semmoista jaloa Nivalassa, kuule siellä kurpattiin niitä sukkia, kuule tarinaa, mutta sitten se on yhtä arvokasta, että on itse ajatellut, että hei toi olisi kivaa ja tämä kuuluu tähän systeemiin ja mä haluan oppia sen. Silleen, jos ajattelen, niin ehkä tietyissä yhteyksissä se asia voi olla semmoinen, minkä perusteet voi oppia jostakin muista irrallaan, mutta sitten sillä perusteella lähtee tutkimaan sitten sitä ympäröivää asiaa.